Tervepä terve! Tämä on mun ensimmäinen pitkä video. Ja mä tässä mietin eilen, että mikä voisi olla mun eka video. Ja mä mietin, että jos se voisi olla, että pelataan 10 yritystä Super Slidea. Ja yritetään päästä se smoothisti läpi. Tähän ensin avataan free spinit kaupasta. Okei. Mitä tulee Lucky Wheelistä? Ei. No, Classic. Okei, gemejä. 10. Okei. No, eiköhän vaan aloiteta. Eli nyt ollaan pelissä, oli vähän ongelmia. Nyt alkaa. Tietysti kohdalla. Katsotaan. Kierros silti. Ei. Joo. No. Nähdään seuraavassa pelissä. Tässä ollaan tokan pelin ääressä. Katsotaan, päästäänkö tokalla yrityksellä smoothisti läpi. Okei, nyt saatiin parempi aloitus tossa. Mä tosiaan pelasin Championin. Joo. Super Slide on mun lempimappi. Hän on 11-vuotias tällä hetkellä. Joo. Eikä me päästä sitä ekalla. Eiku tokalla. Ei varmaan päästä. No. Ei oo todellista. Me päästiin tokalla yritykset. No sitten lisää haaste. 8 viimeistä yritystä. Super Waterpark. Smoothisti. Kyllä. No, mitä mä... Super Waterparkissa. Waterpark alkaa. Katsotaan päästäänkö ekalla yrityksellä joku. Päästiin noista. Saadaan hyvä hyppy. Yhden hyppy. Päästään tosta. Ei. No, nähdään seuraavan yrityksen parissa. Elikkä nyt 4. yritys yhteensä. Päästäänkö siitä? Päästäänkö tosta? Saatrimän spanni. Jumps. Ja seuraava yrityksen parissa. No niin, 5. yritys yhteensä. Katsotaan päästäänkö smoothisti. Huono alku. Just. Todellakin toi reitti on paras, mutta spawnit voi välillä olla vähän huonoja. Niin. Nyt päästään. Päästään hyvään tohon. Haluan oikeanlainen slaidi. Ei menetä niinku yhtään. Okei. Vähän hidasta. Katsotaan päästäänkö smoothisti. Ei. Nähdään seuraavan yrityksen parissa siis. Ei, 6. yritys. Joo. Toi antaa muuten vähän vauhtia. Tää on niinku helpoin. On niin helppo päästä. Läpi. Ei! Seuraava yritys. Päästäisikö tällä kertaa nopeasti läpi? Eli siis, jos me ei päästä näitä läpi, niin se käyttää 3 päivää. Random. Jotain skiniä.
Tässä Stumplikaisissa. Joo. Viime yritys. Ei. No. No nää sitten seuraavan yrityksen parissa vissiin. No niin, ehkä 8. yrityksellä. Menis vähän paremmin kuin muilla yrityksillä. Eli nyt. Ei taas. No nyt vaan. Oli parempi. No, käytän noinkin. Vaikka en ole ihan suunnitellut, mutta... Joo. No, ei. Nää seuraavan yrityksen parissa. Jos me nytten päästäis tästä läpi, niin olis aivan mahtavaa. Aivan mainiota. Tosta hyppy. Mennään tuohon reunalle. Ei ollut pahat hidastukset siinä. Me mentiin. Jatketaan okei. Tonne. Tällä kertaa tonne. Ei. Olen seuraavan yrityksen parissa. Tässä 50. yritys. Tää on viimeinen yritys. En ajattellut, että Super Waterparkissa tulisi näin paljon ongelmia. Mä luulen, että me oltais koko video Superslideissa melkein. Koska Super Waterpark on mulle paljon parempi mappi kuin Super Slide. Super Slide on ehkä parempi, mutta No, ei. No. Viimeinen yritys meni sitten pieleen, niin mennäänpä valitsemaan skini 3 päiväksi. No niin, eli valitaanpa skini. Mistä silmät kiinni, te ette voi nähdä sitä, mutta mulla on. Okei, me painottaa mitä skiniä. Metal ei alien. Tätä me sitten käytetään. Palataan nyt Legendary Blockers. Nähdään finaalissa. Oli taistelu alkaa. Mutta varmaan pistän yhden klipin tosta, kun tein yhden jutun. Se nyt ei ollut niin siisti, mutta en tiedä, oliko se klipin arvon. Joo. Se tulee tähän videoon varmaan. Ja tää voi olla aika pitkä video. Katsotaan. Joo. Katsotaan kumpi voittaa. Oho. Super punchi tuolla slapilla. Aika hieno. Tää vastustaja on vaan aika hyvä. Tiparikka lutsit. Päästäisikö ne? Aivan halunnut ottaa. Okei. You're gonna fail. You have to clutch it. You're not gonna be there. Block our clutch, bro. Be there to block our clutch. Okei, se lutsua.
Ja se kuolee. Okei. No, voitto siitä. Ja tässä oli eka video. Hei hei!